Moikka ja tervetuloa tänne Raamattuhetkeen. Piti olla kyllä kello 8, mutta harmi kyllä, että perinteisesti niin kuin mun elämässä aina tiettyä peruskohellusta päästiin tähän aikaan ja toivotaan, että kännykkä ei tipahda telineeltä, mikä on taas koottu kirjoista ja kansista ja yhdestä raamattusalkusta ja yhdestä kamerakotelosta. Hieno teline. Mennään hei tänään Johanneksen evankeliumin 8. lukuun ja tuossa oli autossa hetki sitten ja kuuntelin tätä lukua. Mä tykkään valmistautua aina silleen, että mä luen sen tekstin. Mä en tee hirveästi näissä muistiinpanoja, vaan enemmän semmoisia mietiskelyjä, mitä voit jatkaa sitten itse lukea tämän luvun ja mitä sulla herää. Mä spontaanisti heitän, mitä mulla. Tietysti Johanneksen paljon Johannesta lukeneena, koska hän haluaa esittää, niin kuin hänellä on käytössään Matteus, Markus, Luukas, Johannes vanhana miehenä, ja hän haluaa vielä jonkun kuvan antaa, että jotain puuttuu vielä, ja hän haluaa esittää Jeesuksen Jumalan poikana. Ja se tulee vahvasti. Täällä ei ole sitä samanlaista niitä kertomuksia kuin näissä synoptisissa, eli Matteus, Markus, Luukas, siis samaa kertomusta, vaan täällä on aivan erilaista tekstiä. Ja nyt mennään Markus 8. ja mä täytyy sanoa, että tekisi mieli nostaa kädet pystyy sen takia, että siinä on niin paljon sitä Jeesuksen puhetta. Siis tässä evankeliumissa on hyvin paljon Jeesus puhuu. Muissa hän kyllä puhuu, mutta hän tekee ihmetekoja, mutta tässä ollaan enemmän niissä Jeesuksen opetuksissa, ja ne on niin syvällisiä, vaikka ne tuntuu välistä vähän niin kuin, että ne ei ole yhtään siihen kysymykseenkään kuulu, mutta että niiden kanssa kyllä ne on rikkauksia, että niihin saa rikkauksia, että niitä saa niin kuin opiskella läpi elämän. Mutta rukoillaan tähän alkuun ja lähdetään sitten tutkimaan vähän tätä evankeliumia 8. lukua, että mitä se pitää sisällään. Kiitos taivaan Isä siitä, että anna meille nähdä Jeesuksen kirkkausta, anna meidän nähdä ristiloisto, anna meidän nähdä evankeliumin vapaus, anna meidän kuulla ilosanoma, anna meidän nähdä sun sanasi totuudessa ja armossa, anna meidän nähdä sinut ja jotenkin tähän kiireiseen arkeen ja arjen rytmiin ja kaikkiin haasteisiin. Saataisiin tässä hetkessä pieni semmoinen niin kuin keidas hetki, levähdystauko, jossa voidaan sun sanas äärellä niin kuin hengähtää ja sun sanas valossa tarkastella itseämme, elämäämme ja sinua. Ja saada jotakin taas niin kuin semmoista levollisuutta ja tasaista alustaa, mikä sun sanas edustaa meille. Avaa sitä meille ja kiitos, että siunaat tämän meidän hetken. Sitä pyydetään. Amen. Hei, kiva kun ootte mukana. Ja tosiaan ideana on jatkossa ehkä. Saatte oikeastaan kommentoidakin, olisiko torstai hyvä ilta näille, olisiko tämä kello aika vai vähän aikaisempi. Tämä vähän hakee muotoaan, niin kuin koko elämä yllättäen aina, mutta tämä voisi olla yksi vaihtoehto, tämä arki-ilta. Ja ensimmäisenä Johanneksen evankeliumissa tulee vastaan siis, tämä on pitkä luku. Tässä pitää katsoa ihan, mulla on tässä itse uusi käännös käsissä ja mä käytän vähän niin kuin jotkut sanoo, että miksi käytät uutta. Mä käytän pääasiassa Raamattu kansalliskäännöstä, mutta myös vanhaa uutta ja sitten myös muitakin tekstejä, koska kaikki on käännöksiä, niin että saa niin kuin sitä kuvaa, mitä Jeesus sanoo. Ensimmäisenä meillä on se hyvin käytetty, mielenkiintoinen, haastava, erityisen tiukka kohta tai tiukka niin kuin tilanteena Jeesuksessa. Häntähän koetellaan jatkuvasti ja hänestä etsitään niin kuin aihetta syyttää ja luodaan semmoisia tilanteita, mitkä on niin kuin mahdottomia, että niihin et voi vastata kummallakaan tavalla. Ja tässä hänen ensimmäisenä sanotaan, että Jeesus meni Öljymäelle, eli vastakkaiselle niin kuin puolelle temppeliä, ollaan Jerusalemissa, ja varhaan aamulla hän meni taas temppeliin ja hänen luokse kerääntyy suuri joukko ihmisiä. Eli Jeesus on kiinnostava, hänen opetuksensa on kiinnostavaa, ja tässä hän pääasiassa opettaa. Eli hän ei nyt keskitytä ihmettekoihin, vaan siihen, mitä hän sanoo. Ja nyt meille Jumala puhuu, Jumala ihmisen hahmossa, kertoo siitä toisesta maailmasta. Ja vielä hän puhuu niin kuin sellaisin sanoin, että toisaalta tulee mieleen se Jesajan kirjan kohta, että kuulemalla kuulkaa, älkääkä ymmärtäkö, ja näkemään nähkää, älkääkä nähkö. Että hän puhuu niin kuin sanoilla, jotka on toisaalta käsittämättömiä, mutta toisaalta ne edustaa juuri sitä, mistä hän tulee ja kuka hän on. Ja toisaalta aika vaikea on kyllä niin kuin hänen asemassaan olisi sanoa, että minä muuten olen sitten se tässä niin kuin ihmisen hahmossa, jota koko vanha testamentti on odottanut. Mutta ensimmäisenä siis kaiken keskelle, kesken kaiken. Jeesus opettaa ja ihmiset kuuntelee, olisi aika mielenkiintoinen kohtaus joskus seurakunnassa kirkossa, joku tämmöinen vastaava happeninki, että kesken kaiken ovet avataan ja
sitten siellä heitetään niin kuin yksi syntinen Jeesuksen eteen, kaikkien niiden muiden eteen. Ja sieltä marssii sitten pitkä joukko näitä opettajia, näitä hengellisiä johtajia, ja he ovat havainneet sellaisen rikoksen, mikä pitää Mooseksen lain mukaan rikoksen saa rangaistus, eli tämmöinen ihminen pitää kivittää, joka on tehnyt aviorikoksen, ja he asetetaan erikseen Jeesuksen eteen. Ja nyt sitten syytös on se, että Jeesus, että kun sä kerran oot Jumalasta, niin teetkö sä niin kuin Mooseksen laki vaatii, että tunnetko sä lain ja teetkö sä, uskallatko sä seistä Jumalan pyhyyden puolella, vai pelkäätkö sä Rooman valtaa, sen miehittäjän valtaa, koska juutalaisilla ei ollut kuolemantuomion valtaa. Heillä oli heidän Sanhedrin, heidän ylimmäinen neuvosto, 72 jäsentä, heillä oli tietty valtuutus, mutta esimerkiksi Jeesuksen tapauksessa heidän piti mennä kysymään Pilatukseen, eli paikallisen Rooman edustajan maaherran lupaa. Tosin he kyllä sitten esimerkiksi Stefanoksen kivittivät kyllä, että joskus sitten veri kiehahti ja sitä on aina noudatettu, mutta tässä tapauksessa laitetaan niin kuin jälleen semmoiseen välitestiin, semmoiseen niin kuin mahdottoman tilanteeseen, että ootko sä Jumalan lain puolella, Jumalan pyhyyden puolella, seisotko sä järkähtämättä, vaikka sä joudut Rooman tuomio alle, vai menetkö sä sen, mitä kaikki muutkin menee, niin kuin sen miehittäjän tahdon mukaan, ja sitten mitä töit Jumalan lain. Ja siinä vanhimmasta alkaen siis, siinä ne vanhimmat lainopettajat ovat ne, jotka siellä seuraa niin kuin taustalla, ja se oikeastaan he asettaa sen kysymyksen Jeesukselle. He niin kuin varmaan käsiin nojaten myhäilevät itselle, että mitä se nyt tuosta niin kuin tuumaakaan. Ja mä uskon, että huomio ei hirveästikään ole itse syntisessä naisessa, joka on yksi niistä muiden mukana olevista, jotka rikkoo Jumalan lakia eri tavoin, vaan hän on niin kuin välikappale. Ja toisaalta Jeesus on tullut juuri niitä välikappaleita varten. Eli hänen kutsumus on juuri tavoittaa yksittäisiä ihmisiä, niitä, jotka tarvitsee parantajaa. Jeesus näkee ihmiset, niin kuin kaikki meidät syntisairaan, jotka tarvitsee parantajaa, ja hän pyytää tulemaan hänen luokseen. Ja näyttää siltä, että tässäkin se kansa koostuu varmaan niistä köyhistä ja tarvitsevista, ja taas se arvosteleva taho koostuu niistä oppineista, jotka ei millään voi nöyrtyä siihen, että hekin ovat sokeita. Niin kuin tuolla seuraavassa luvussa tullaan siihen sokeeseen ja näkevään, ja lainopettajat joutuu kysymään, että ei kai mekin olla sokeita. Ja Jeesus vastaa, että jos te oisittekin sokeita, niin te näkisitte. Nyt mulla on pepsiä ja mulle täällä kahvia tähän aikaan. Mennään eteenpäin tätä kertomusta. Jos tätä kertomusta ei tunnettaisi nyt lopputulosta, vaan joskus on hyvä lukea Raamattua niin kuin ensimmäistä kertaa, että miten se etenee se kertomus. Ja Raamatun kirjoittajat haluaakin kirjoittaa nämä esimerkkeinä, että me eläydytään sinne tilanteeseen. Että mitäs jos mä olisin tuossa nyt siinä siellä seurakuntarivistön kuulijajoukossa ja tämmöinen tapahtuma tulisi, mitä Jeesus tekisi? Mitä se nainen kokee? Tai mitäs jos mä olisin sen naisen asemassa? Mitä mä siinä koen? Tai onko mä kenties, Raamattu yleensä niin kuin vaatii meitä ottaa jonkun roolin näihin kertomuksiin. Se ikään kuin Jeesus tekee sitä omilla kertomuksillaan, että hän niin kuin imasee tavallaan ne kuulijat sinne kertomukseen mukaan ja tavallaan pakottaa heidät ottaa siihen kantaa. Ja nyt sitten paljon, kun nainen heitetään Jeesuksen eteen niin kuin rikoksesta tavattuna, ja hän on sitten yksi niistä, tavallaan yksi nyt sitten sattuu olemaan uhri siinä kysymyksen asettelussa, siinä valtataistelussa, mitä käy Jeesus ja nämä oppineet, joilla on temppelialueella. Ja tämä aina on kivitettävä, mitä sinä sanot. Ja nyt tämä kysymys esitetään Jumalalle itselleen, eli mitä sinä sanot. Että nyt tämä nainen on tehnyt selittelemättä, puolustelematta syntiä. Ja nyt te kaikki näette, ja hän on alastomana, siis henkisesti alastomana, ja hän ei voi millään peitellä itseään. Ei ole mitään puolustavia asianhaaroja, ei tule lakimies selittämään sieltä, että tämmöinen puolustava, ja kyllähän se mieskin siinä oli, ja tästä puhutaankin, että miksei miestä heitetty. No nainen heitään tässä tapauksessa, mutta olkoon mieskin. Ja kun he tiukkasivat häneltä vastausta. Eli Jeesus ei vastaa ensin yhtään mitään. Eli se on aika mielenkiintoinen juttu, että siinä siis kohisee, varmasti temppelialueella käy kahina,
ja ihmettely ja hämmästely ja toiset peittää suunsa ja mitäs nyt tapahtuu ja uskaltaako Jeesus ja mitä tapahtuu. Ja Jeesus sen sijaan kumartuu maahan ja kirjoittaa. Tästä on tulkittu sitten Jeremian kirjan sanoilla, että ne, jotka sinut unohtaa, niin he pyyhkiytyy kuin pöly, tai miten se ulkomuistista joku muistaa paremmin. Mutta tässä tapauksessa ehkä Jeesus viesti jotain toista. Nimittäin, tämä on nyt yksi teoria, mutta musta se kuulostaa niin kuin parhaalta, mitä tähän mennessä on tavannut. Nimittäin Jeesus tietää, että sapattina, missä ollaan nyt kysymyksessä, on sapatti, niin silloin on sapattisäännökset tietysti voimassa, ja sapattina ei saanut muun muassa kirjoittaa, paitsi hiekkaan, kun se pyyhkiytyy tuulessa pois, eli siitä ei jää mitään jälkeä. Eli se oli niin kuin semmoinen, oli sääntöjä, niin kuin sen varsinaisen Jumalan lain päällä oli vielä valtava määrä erityispykäliä, millä varmistettiin ikään kuin, että se varsinainen pykälä pidetään, mutta ne meni joskus naurettavuuksiin asti. Mutta niitä niin kuin vuosisatoja ajan oltiin oppineet teki niin kuin näitä lisäpykäliä ja väiteltiin näistä pykälistä. Ja nyt Jeesus sitten osoittaa tällä ensinnäkin näille lainoppineille, että vaikka hän on oppimaton mies, häntä kysytään jossain vaiheessa, ihmetellään, että miten tuolla on kaikki tuo viisaus, vaikka hän on oppimaton mies. Eli hän on puuseppä tai rakennusmies. Hän osoittaa ensinnäkin sen, että kun häntä tullaan kysymään, että Mooseksen lain mukaan, tiesitkö, että Mooseksen laissa on muuten tämmöinen, Raamatussa on tämmöinen, niin hän vastaa kirjoittamalla sanattomasti, että minä muuten tiedän lain kaikkine lisäyksineen, että minä olen itse sana. Tietenkään sitä kuulijat ei voi ymmärtää, mutta mä tiedän kaikkine lisäpykälinen, mä tunnen tämän lain läpikotaisin. Se on niin kuin se ensimmäinen vastaus. Ja kun häntä tiukataan ja hän taas kumartuu, tai hän vastaa sitten ne kuuluiset sanat, mitkä on kyllä aina meidän hyvä uudestaan muistaa. Ja nyt ne sanat kohdistuu sinne niille vanhimmille, niille arvostetuimmille, kuinkahan paljon tämä pätkii tämä yhteys, toivottavasti ei pätkisi kauheasti, niin hän vastaa niille johtaville kirjaoppineille, joilla on nuoremmat siinä edessä, ja vanhimmat myhäilee sillä takana. Ja nyt käykin niin, että Jeesuksen heittäessä vastakysymyksen, niin kuin hän monesti tekee, niin se pallo, mikä on heitetty Jeesukselle, ja siellä myhäilevät kirjaoppineet, niin se pallo meneekin sinne takaisin sinne, missä se alun perin lähti, eli sinne ihan niille niin kuin parhaille tietäjille, niille vanhimmille. Ja ne joutuu epämukavaan tilanteeseen, katseet kääntyykin sinne. Ja kysymys on se, että se teistä, eli että kivittää pitää tämän nainen, se on Mooseksen lain mukaan. Mutta Jeesus heittää kysymyksen, että se teistä, joka on synnitön, niin heittäkö ensimmäisen kiven. Ja ensimmäisen kiven tietysti kuuluisi heittää nuoremmat kirjaoppineet, varmasti katsovat sinne vanhempien suuntaan ja sinne kokeneempia, arvostetuimpia ja eniten sananvaltaa, että mitä hän tai he tekee. Eli nyt sit saadaan kivittää, niin kuin laki sanoo, mutta ollaanko me itse synnittömiä, ollaanko me saman tuomio alla, tai onko meillä niin kuin varaa siihen. Ja tilanne on hyvin mielenkiintoinen, ja varmaan hetken aikaa niin kuin Jeesus menee taas ja kirjoittaa maahan, ja sanomatta niin kuin mitään muuta. Mietin naisen asemaa siinä, mitä hän kokee. Mutta mä luulen, että Jeesus katsoo häntä silmiin siinä laskeutuessaan maahan. Ja sen takia, että Jeesus Raamatussa evankeliumeissa aina asettuu syytetyn puolelle. Siis poikkeuksetta hän asettuu heikko ja syyllisen puolelle, ja se on merkittävää hänen toiminnassaan. Kannattaa huomata se. Ja sitten käy niin, että kun se pallo menee sinne niille vanhimmille, niille, jotka on heittäneet sen haasteen, niin he joutuvat sitten yksitellen ensin. Ensin se arvostetuin joutuu painaa päänsä ja kävelee pois. Yksi toisensa jälkeen, vanhimmat ensimmäisenä, sanoo Raamattu. Eli katse kääntyy sinne, ja he joutuu toteamaan nyt tämän tinkimättömän totuuden ja armon, siis Jumalan, joka näkee kaiken ja tietää kaiken, siinä valossa, että hei, että ei me pystytä sitä, että se pistos tulee sinne oman sydämeen. Ja se on aika tärkeä juttu muutenkin siis seurakuntakurissa ja Jumalan lasten elämässä,
että jos me lähdetään toiselle kovia sanoja sanomaan tai toista elämästä tietämään tai soveltaa Jumalan lain kurinpitosäädöksiä, niin sen niin kuin piston tulisi mennä ensin oman sydämen läpi, että onko mulla, niin kuin tässä tapauksessa ei ollut naisen asemalla mitään väliä. Tämä oli yksi eksynyt lammas, jota Jeesus tavoitti, ja sillä ei ole mitään väliä, vaan itse tällä niin kuin kiistalla, kuka on arvovaltaisin, kuka johtaa. Ja nyt Jeesus osoittaa, ja niin kuin tämä pistos tulee, ja ne joutuu lähteä yksi toisensa jälkeen pois. Ja sitten siihen jää kansa, tietysti on suuri joko kansaa, on siinä, ja sitten siinä on Jeesus, ja sitten siinä on edelleen tämä nainen pitkään siinä on Jeesuksen edessä. Jeesus nousee ja sanoo, että nainen, missä ne kaikki ovat? Siis semmoisen niin kuin jopa leikilliseen sävyyn tai semmoiseen niin kuin hyvin niin kuin läsnä olevaan tai niin kuin lähelle tulevaan sävyyn tai niin kuin ystävä toiselle, että hei, missä ne kaikki, ne arvovaltaisimmat, joita pidettiin sinä aikana suurimpina niin kuin Jumalan lain tuntijoina, Jumalan edustajina, missä ne kaikki ovat? Eikö kukaan tuominut sinua? Jeesus kysyy. Ja nyt huomio tulee sitten naiseen Jeesukseen ja siihen kansanjoukkoon, mikä kuulee tämän. Johannes pistää tämän mieleen. On sanottu, että on tullut jälkikäteen raamattu ja alkuperäisessä kertomuksessa ole, mutta yhtä kaikki, se on ihan varmasti tapahtunut asia ja jotain vastaavaa varmasti on tapahtunut. Missä kaikki? Ei kukaan tuominut sinua. Eikö kellään ollut lopulta riittävästi synnittömyyttä heittää sitä ensimmäistäkin? Eikö yhtään kiveä lentänyt? No tietysti Jeesus tietää, että se mitä tapahtuu, mutta hän tekee vastakysymyksellä, laittaa niin kuin monesti sen valokiilan myös sitten sinne toiselle puolelle, että millä motiiveilla ja miten se oma elämä on. Ja se on aina hyvä muistaa. Nainen sanoi, että ei Herra, nainen vasta. Jeesus sanoi, en tuomitse minäkään. Hän sanoi myöhemmin tässä luvussa, että mä en ole tullut tuomitsemaan, enkä etsimään omaa kunniaa. On toinen, joka tuomitsee. Hän tuli täyttämään Jumalan tahtoa. Hän tuli pelastamaan ja parantamaan. Hän tuli etsimään ne, jotka on tuomittuja. Hän tuli Jesajan kirjan mukaan, että mä tuun tuomaan ilosanomaa. Mä tuun vapauttaa vangitut. Mä tuun antaa sokeille näkönsä saamisen. Mä tuun etsimään ne eksyneet lampaat. Mä tuun etsimään ne, jotka etsii samarialaisen syykkarin kaivon naiset, mitkä etsii lähteitä muualta. Mä tuun vapauttaa heitä. Ja hän on tässä työssään mukana. Ja tämä on radikaali esimerkki sieltä, että kuinka Jeesus pystyy pitämään lain. Hän on Jumalan laki. Jumalan pyhyys ja armo kohtaa tässä. Jumala pystyy armahtamaan sen hänen kutsumuksensa kautta. Hän tietää oman tiensä, että hänen tiensä on täyttää tämänkin naisen synnin vaatima rangaistus. Jumalan täytyy saada olla yhtä aikaa pyhä ja rakastava. Hän ei voi luopua kummastakaan ominaisuudesta. Jeesus tietää, että hänen kutsumuksensa on tulla täyttämään Jumalan tahto, siis lunastaa, siis täyttämään se hinta meidän kaikkien synneistä. Ja niin hän sanookin sitten myöhemmin, että ne, jotka poika vapauttaa, ne ovat todella vapaita. Puhutaan vapaudessa synnin suhteen. Se on mielenkiintoinen kysymys. Paavali puhuu myös roomaiskirjassa vapaudesta synnistä, ja hän puhuu, että kun me ollaan armonalaisia, niin synti ei enää meidän hallitsijamme. Mutta taas lain alla olevat, eli vaatimukset kiihottaa lihaa. No, nyt mennään toiseen asiaan tai vähän syvemmälle turhaan sinne, mutta että olla armo alla, en tuomitse minäkään. Hän on tullut vapauttamaan. Nimittäin Jeesus ei näe pelkästään nyt, että nyt tässä on yksi Mooseksen lain rikkoja, vaan hän näkee ihmisen. Ja toisin kun hän suomii Vanhassa testamentissa niitä paimenia, että te syrjitte, te poljette heikot maahan, te ette etsi niitä vuorille kadonneita, niin Jeesus taas on tullut etsimään heitä. Ja hän näkee sen taustan, voi olla, ei ehkä kukaan meistä ei niin kuin syntyessään ja saadessaan tietoisuuden ajattele, että mä haluan olla nyt maailman syntisin ja mä haluan rikkoa elämäni ja mä haluan olla niin kuin halveksituin ja mä haluan tehdä kaiken väärin. Sillä on jotakin niin kuin jo kasvatuksessa pielessä, vaan kyllä ihmisillä on niin kuin halu yleensä hyvää elämään. Ja sitten me kannetaan sitä perustyhjyyttä, sitä Jumalan tyhjyyttä sisällämme. Ja itse asiassa me aika monet, me kristitytkin kannetaan sitä, mikä meidän tulisi kohdata ja löytää Jumalassa se vastaus, mutta liian usein me tehdään niitä omia lähteitä ja etsitään niin kuin mikä mistäkin työhön panostamista, ihmissuhteista
touhuista, kaikesta liikunnasta etsitään se keskeinen, mutta Jeesus koko ajan sanoo, että hän on se elämän veden lähde. No nyt sitten Jeesus jatkaa, mene äläkä enää tee syntiä. Hän sanoo pari kertaa tämän, hän sanoo myös muistaakseni Pedestan altaan miehelle, joka on Johannes, oliko se nyt sitten 3, mutta sokeana syntyneille hän ei sano tätä samaa sanaa. Ja tässä on niin ajateltu, että no nyt se armo on niin kuin tapahtu kerran, ja tietenkään Jeesus ei voi sanoa, koska synti rikkoo ihmistä. Synti on tuhovoima, se rikkoo naista itseään. Jeesus rakastaa tätä naista, ja hän sanoo, niin kuin voisi kääntää nämä sanat, että sun ei tarvitse enää, poika on sut vapauttanut. Että siinä armo kohtaa syntisen ihmisen, ja vielä niin kaikkien eessä Jeesus asettuu, niin kuin Daavid rukoilee monta kertaa, että ole mun suojakilpi, ole syyttäviä sanoja ja niitä vihollisia vastaan, tuu mun suojaksi. Niin tässä elävä Jumala tulee suojakilveksi. Ja hän sanoo, että Jumala sanoo, että minä en sinua tuomitse. Ja on merkillistä, koska tässä ei ole minkäänlaista parannuksen tekoa, eikä mitään julkista ripittäytymistä, tietysti ei tarvitsekaan olla. Me ei tiedetä mitään naisen asenteesta, mitään muuta kuin se, että rakkaus tulee ja vallottaa. Ja mä oon aika varma siitä, että tästä naisesta ei tullut sillä tavalla pyhimystä, että hän ei koskaan rikkoisi Jumalan lakia enää. Mutta Jeesus antoi niinku uuden suunnan, että hei, että sä oot arvokkaampi. Älä mene enää niinku antaa myymään itse omaa arvoas, vaan niinku, että on rakastettu ja elä sen mukaan. Ja usko, että tästä tuli yksi Jeesuksen seuraaja, koska hän koki elävän rakkauden. Hän koki sen, minkä takia Jeesus tuli, minkä takia evankeliumi on tänään seurakunnissa. Ja meillä on liian paljon ihmisiä, mitkä on ulkopuolella sieltä, ja mitkä aina joskus sitten heitetään ja myös tuomitaan. Mutta Jeesus ei tehnyt niin. Hän oli pyhä, hän piti Jumalan sanan voimassa, mutta hän hyökkäsi niitä vastaan, jotka sorti toisia tai jotka oli olevinaan parempia, ja hän puolusti köyhiä, ja sitä hän tekee aina. Sitten käydään väittelyä sen jälkeen sanoissa nimenomaan näiden johtajiston kanssa. Jeesus käy keskustelua, minä olen maailman valo. Hän sanoo hyvin paljon, minä olen elävän veden lähde, minä olen, se on hänen nimensä, minkä hän tulee täällä käyttämään lopussa, kun juutalaiset sanoo johtajat, että sä et ole edes 50 ja sä oot nähnyt Abrahamin. Jeesus sanoo, että ennen kuin Abraham oli, ja sitten tulee Jumalan nimi, minä olen. Eli sitä, mitä ei saanut käyttää, niin hän ilmaisee. Aika harvoin hän sen ilmaisee, mutta hän kertoo, minä olen Jahve. Minä olen. Mutta sitten hän sitä ennen hän kertoo oikeastaan tärkeimmän asian, että hei, mä oon lähdössä pois. Että minne mä menen. Hän koittaa kertoa, että hän on tullut ylhäältä. Hän käyttää maallisia sanoja. Mä näitä sanoja luen tästä, että minä menen pois, silloin te etsitte minua, mutta te kuolette synteihinne. Minne minä menen, sinne te ette pääse. Ja hän jatkaa sitten, juutalaiset kummastelee, ja osa siis kummastelee hänen sanojaan, mutta sitten on siellä osa, niin kuin sanotaan jakeessa 31, että jakeessa 30, monet uskoivat Jeesukseen kuullessaan hänen puhuvan näin. Eli hän puhuu niin kuin ihmisen tavalla, mutta kumminkin käsittämättömiä. On käsittämätöntä tietysti, että Jumala tulee maan päälle ja puhuu, että hän on ylhäältä, ja hän puhuu isästä, ja hän puhuu yhteydestä, hän puhuu lämmöstä ja rakkaudesta, hän viestittää läheistä yhteyttä isänsä kanssa. Hän sanoo, että hän ei etsi omaa kunniaansa, aika hyvä meille ihmisillekin, vaan hän haluaa täyttää isänsä tahtoa, sen takia hän on tullut. Hän puhuu sitä, mitä isä on hänelle opettanut, hän on kuulolla, niin kuin tekisi hyvää tällekin miehelle yhä enemmän kuunnella ja puhua sitä, mitä isä sanoo. Ja hän ei jättänyt häntä yksin. Ja monet uskoivat, siis toisaalta sanotaan, että monet kummastelee, että mitä hän oikein puhuu, että me ei päästä sinne, minne hän menee. Mutta toiset uskoo niitä samoja kummallisia sanoja. Ja mä luulen, että tässä on se, että toiset näkee niin kuin sydämen silmin. Että toisten tarve on niin suuri, että he näkevät sydämen silmin ja he saavat juoda sitä elävää lähdettä, elävää rakkautta. Että tässä se elämän merkitys on. Nyt mä kohtasin sen. Ja niin on tänäänkin jälleen meidät asetetaan, niin kuin Raamattu asettaa meidät, että kumpaan joukkoon me kuulumme. Jäädäänkö me kummastelemaan kristinuskon totuuksia tai erikoisuuksia, vaan uskotaanko me häneen, joka on se keskus. Ja sitten Jeesus sanoo taas sitä keskeistä asiaa, että ellette usko, että minä olen se, joka olen. Jälleen viittaa sinne nimeen minä olen Jahve.
jos te ette usko, että minä olen se luvattu, joka tulee, te kuolette synteihinne. No minkä takia? Ja hebrealaiskirja puhuu tästä, että ei enää ole syntien sovitusta, ei enää ole anteeksiantoa, joka tallaa Jumalan pyhän veren. Siis puhutaan niille ihmisille, hebrealaiskirja 10. luku, jotka ovat niin kuin palaamassa juutalaisuuteen. Että jos te luovutte Jeesuksesta, niin ei enää ole mitään syntien sovitusta. Jeesus sanoo samaa. Hän painottaa sitä ydinasiaa, että hän on tullut sovittamaan synnit. Hän on se suuri pääsiäislammas, joka koko ajan valmistellaan sitä, että hänen tehtävänsä, missionsa ei ole pelkästään antaa hyvää elämän ohjeita, vaan hän koko ajan ohjeistaa, että tulkaa minun luokseni, että minä annan teille. Hyvä Leena, kerkisit vielä liveen. Sori, nämä on vielä vähän epäajankohtaisia tai siis epäaikaa, mutta tästä nämä varmaan varmistuu. Sitten hän sanoo, että jos te todella, jakeessa 31, niille juutalaisille, jotka uskoivat nyt Jeesukseen, eli että Jeesus on se, jota odotetaan, ja sydämen silmin, mitä ilmeisemmin alkaa se usko syntymään, tässä on se elämän tarkoitus, tässä on se minun syntiongelman ja elämän yksinäisyyden ja sen ristiratkaisu. Jos te pysytte uskollisina minun sanalleni, te olette todella opetuslapsiani. Ja tässä tämä voi tuntua hyvin kovalta, tämä sana. Ja toisaalta mä en lähde sitä niin kuin hirveästi pehmentämään, jos Jeesus puhuu meille kyllä hyvin tiukkoja sanoja. Että jos joku on meidän rakkaampi tai jos, niin kuin, kun hän ei ole sovelias hänen opetuslapsekseen, tai jos joku ei laske kustannuksia, että se maksaa kaiken. Tai joku sanoo, että anna mun ensin käydä hautaamassa vanhempani, tarkoittaa, että saanko mä tehdä tämän normaalin perimisjärjestyksen mukaisesti ja odottaa sen aikaa, kun vanhemmat kuolee. Ja että hei, että kuolleet pitää haudatkoon kuolleen, tule sinä ja seuraa minua. Hänellä on hyvin radikaali sanoma siinä hänen seuraamisessaan, hänen kuuntelemisessaan. Mutta jos te todella pyritte uskollisina minun sanalleni, ja hän koko ajan puhuu, hänen sanansa on sitä, että minä olen se, joka antaa elämän, että tulkaa minun tyköni. Jos te todella pysytte tässä, jos te pysytte minussa, jos te uskotte, että minä olen se elämän lähde, jos te pysytte syntien anteeksi antamuksen ytimessä, joka minä olen personoituna, te tulette todella vapaiksi. Tulee tuntemaan totuuden Jeesuksen. Jeesus tuo mukanaan vapauden. Mitä se on? Hän puhuu synnin orjuudesta ja vapaudesta, niin se on kahdenlaista vapautta ensinnäkin. Ja oleellisesti pelastuksen on tärkeämpi vapaus on se, että Jumalan näkökulmasta se, joka Jeesukseen uskoo, niin hänen synnit on siirretty meren syvyyksiin tai jonnekin niin kaukana itä on lännestä. Jumala ei enää niitä muista. Ja se on radikaali sanoma. Ja jopa niin, että meille voidaan sanoa, että me ollaan niin kuin täydellisiä. Meitä on täydellisesti kerta kaikkiaan yhdellä uhrilla puhdistettu menneet, nykyiset, tulevat. Tämä on aika radikaalia. Paavoja syytettiin siitä, että jos julistaa näin niin kuin valtavaa se plerooma, mielettömän suurta armoa, niin silloin saa tehdä syntiä mielimäärin. Paavali torjuu se ja sanoo, että ei, että armo on se ainoa voima, Kristuksen rakkaus, hän itse on se ainoa voima, joka vie ihmistä sinne parempaan suuntaan, mutta meidän tulee puhua hänestä, meidän tulee niin kuin antaa häntä meille toisillemme, ystävillemme, puhua hänestä ja kuka missäkin virassa, tehdä niin kuin Kristuskeskeisesti. Jos poika teidät vapauttaa, te olette todella vapaita. Siis vapaita Jumalan edessä syyllisyydestä, häpeästä, hylkäämisestä, synnistä, pahuudesta. Ja se on niinku, ja se on ilouutinen, että jos aika paljon me kannetaan menneiden asioiden painoja, nykyisten asioiden ongelmia ja tulevaisuuden huolia. Ja jos minä joskus on miettinytkin, että hyvänen aika, että jos mä voisin tänään uskoa se, että Jumalan silmissä mä oon pyhä ja puhdas, että hän rakastaa, että mä oon vapaa niistä, mitkä haluaa sitoa, niin mä olisin aika onnellinen, jos mä voisin uskoa. Ja sitten ainoa, mikä se uskoa lisää, on kuulla Jumalan sanaa. On niin kuin kuulla se, että mitä Jumala sinä sanot. Häpeä on voima, jota vihollinen käyttää, joka meissä helposti asuu. Syyllisyys on voima. Vihollinen muistuttaa meitä. Jeesus sanoi itse asiassa että saatana murhaa jo alusta asti. Hän on kaukana totuudesta, vaikka hän yhdistelee raamattujakeita kyllä. Hän on erittäin erokas ja ovela. Mutta totuus on hänelle vierasta. Kun hän valehtelee, hän todella puhuu omiaan. Hän uskoo itsekin ilmeisesti omiin valheisiinsa, sillä hän on valehtelija valheen isä.
Ja hän on erittäin taitava meidän kohdallakin sitä valhetta tuomaan koko ajan sitä. Ja nimenomaan sinne ydinkysymykseen saatanan tarkoitus ei ole ensisijaisesti se, että me langettaisiin tai epäonnistuttaisiin, vaan se, että sen kaiken kautta, mitä hän tuo, niin me luovuttaisiin elävästä Jumalasta. Me luovuttaisiin tästä toivosta, meidän elämästä, meidän ruuasta, juomasta, siitä, me luovuttaisiin Jeesuksesta. Ja siihen Jeesus sanoi, että jos te todella pysytte tässä, ne ohjatte opetuslapsia, että pysykää. Ja hän sanoi toisaalla, että tulkaa minun tyköni. Ja sitten hän sanoi, että pysykää tässä. Ja voi miten kiire meillä on, niin kun me tullaan ristin luokse ja miten kiire meillä monta kertaa lähtee niin kuin eteenpäin omiin voimiin, kunnes me taas kompastutaan. Sitten me taas tullaan ristin luokse. Joskus voi olla semmoinenkin hetki toivottavasti, että me ei lähetäkään pois ristin luota. Me ollaan Kristuksen kanssa ja me odotetaan, että sinussa on elämä, vaikuta sinä meissä elämää, sitä kaunista elämää. Että me ollaan sinun takiasi, me pelastutaan yksin oman sinun takiasi. Ja jos on jotakin kaunista elämää toisia varten, jos vois kirkastaa Jumala sinua, niin sun täytyy Jeesus vaikuttaa se. Ja hänen tapansa on, hän puhuu totta, hän paljastaa meitä. Itse asiassa hän sanoo täällä, hän puhuu totta, mutta hän rakastaa samaan aikaan. Hän puhuu yhtä aikaa niitä molempia rakastettuna ja sitten niin kuin yhä enemmän nähdä nimenomaan niitä omia asioita, että voi vapautua. Hän sanoi itse asiassa juutalaisille, että miksi te ette ymmärrä minun puhettani, ja hän vastaa siihen sen takia, että te ette siedä kuunnella, mitä minä sanon. Eli se satuttaa, mitä Jeesus sanoo niin paljon, että heidän täytyy torjua se. Mutta sitten riittävän köyhät, riittävän rikotut, niin heille esimerkiksi syntisten pöydässä, kun syytetään, että sä oot siellä, hän syö syntisten kanssa, niin hän voi sanoa niille syöväkumppaneiden kuuleen, että niin, että mä en ole tullut niitä vanhurskaita, vaan syntisiä varten. Ja se ei loukkaa heistä ketään, koska he tietää, he ovat niin kuin särkyneet ja toivottomia, mutta hän tulee tuomaan toivon. Hän tuo totuuden ja rakkauden samaan aikaan. Minkä takia te ette siedä minun puhetta, koska te ette kestä kuunnella. Ja kyllä mun kohdalla on hyvin monta kertaa sama juttu, että mä en kestä kuunnella sitä, mikä minussa sattuu. Ja mä niin kuin rukoilen sitä, että yhä enemmän kestäisin kuulla sitä. Johannes sanoi, että jos me tunnustamme syntimme, tarkoittaa Johannes 1. kirje 1. luvussa, olemme samaa mieltä Jumalan kanssa. Että olemme samaa mieltä siitä, mitä Jumalan sana sanoo meistä ja mitä Pyhänkin sanoo meistä, että ei katsota vaan sinne toisen ongelmiin, vaan niihin omiin ongelmiin, nimittäin niissä kyllä riittää. Niin silloin Jumalan voi veri puhistaa meidät kaikesta vääryydestä. Eli se on koko ajan toiminnassa risti ja sitten totuus yhtä aikaa. Mutta sitten Jeesus sanoo tiukkoja sanoja täällä vielä. Sitten mennään sinne Jeesuksen varmaan yksi kovimmista loukkauksista, mitä hän saa kuulla, niin olisi suomalaisille, että sä oot varsinkin jääkiekko-aikaa, että sä oot ruotsalainen, sä muuten kannat Ruotsin joukkuetta. Jeesukselle sanotaan, että kun hän puhuu kaiken tämän ja iso osa uskoo, mutta iso osa kritisoi. Ja mä luulen, että se tarve on se juttu, se, että kuinka köyhäksi on tullut. Ja niin se on ehkä meidän kohdallakin. Niin kuulijat sanoo, että nyt asia on selvä, kun he kuuntelee. Ajattelee, että Jumala arvioidaan tälleen. Ja kuinka paljon ennemmin sitten myös meidät muut julistajat ja kristityt helposti arvioidaan, että nyt asia on tälleen, että sinussa on paha henki. Siis sinä olet itse perkeleestä. Abraham on kuollut, samoin profeetat, mutta sinä sanot, joka pitää kiinni minun sanastani, ei milloinkaan kohtaa kuolemaa. Eli ihan kaikista kuolemaa. Eli me eletään tästä elämästä seuraavaan. Tämä elämä on esimakua. Me mennään raajarikkoina täällä, monesti ilman siipiä kolhittuina, mutta kunhan mentäisiin samaan päämäärään, kunhan tuettaisiin toisiamme, ettei yksikään jäisi taipaleelle, niin kuin Hebrealaiskirja sanoo. Me mennään ikuiseen elämään ja siellä loppuu tämä synti, loppuu tämä liha, loppuu tämä itsekkyys, loppuu kaikki se ja siellä on Jumala ilo kohtaa. Mutta sinä olet samarialainen, siis sanotaan tässä samassa, nyt en löyä sitä kohtaa, että eikö ole totta, että sussa on paha henki ja sä oot samarialainen, siis pahin mahdollinen loukkaus juutalaisille halveksinta. Eli hän joutuu kyllä kokemaan hyvin paljon niin kuin perheensä taholta ja kuulijoiden taholta, jossain hänet hylkää niin kuin koko suuri joukko ja lopulta Johannes ja Maria äiti on ainoastaan siellä sitä alennustilaa katsomassa. Eli Jumala kuolee yksin hylättynä ja jumalattoman kuoleman. Mutta Jeesus sanoo, että mikä sinä luulet olevasi, on muuten aikamoinen heitto Jumalalle. Ja Jumala varmaan voisi vastata, että no näytetäänpä tästä vähän tätä
ja paisua niin kuin 1000-kertaiseksi ja jylistä niin kuin Siinain vuori, että tämä minä olen. Mutta hän sanoo sen sijaan, hän on nöyrä Jumalan palvelija. Hän ei pidä ääntä niin kuin Vanhassa testamentissa, että hän ei pidä niin kuin meteliä itsestään. Hän kulkee nöyrästi, etsii kadonneita, hän sitoo haavoja, hän julistaa ilosanomaa, hän on lempeä, totuuden, mutta lempeä ja kunnioittaa ihmisiä. Hän sanoi, että en minä en kirkasta itseäni eikä etsi omaa kunniaani, vaan mä etsin isäni kunniaa. Ja mä ajattelin, että voi miten monta riitaa seurakunnassakin vältettäisiin, jos me etsisimme oman kunniamme sijaan Jumalan kunniaa. Jos me olisimme tätä samaa, ottakaa minun ikäni ja oppikaa minusta, sillä minä olen lempeä ja nöyrä sydämeltäni. No niinhän oli tätä syntistä naista kohtaan, niinhän on tässä ihmisiä kohtaan, niinhän on aina. Ja hän sanoi, että mä en voi valehdella, jos mä sanoisin, että mä en tunne isäni, niin mä olisin valehtelija. Ja sitten mennään tänne loppuun, että teidän isänne Abraham iloitsi siitä, että saisi nähdä minun päiväni. Eli mennään 2000 vuotta niin kuin taaksepäin ja mennään sinne oikeastaan Raamatun kertomuksen ihan sinne alkuun. Se ensin on luomiskertomukset, Jumala piirtelee niin kuin isolla siveltimellä niin kuin liirum laarum vähän, mikä meitä hirveästi kiinnostaisi. Sitten hän sanoo, että hei, että mulla on kertomus teille yhdestä miehestä, yhdestä mun ystävästä. Mäpäs haluan kertoa teille siitä, ja siitä alkaa oikeastaan Raamattu niin kuin uudestaan. Ja Jeesus sanoi, että Abraham halusi nähdä minun päiväni. Eli Abraham halusi nähdä sinne, että sinusta tulee kaikki sukan siunatuiksi ja sinun jälkeläisessäsi, siis puhutaan niin kuin yksikkömuodossa, Paavali ottaa yksikkömuodossa uskonvanhurskausoppinsa, että Paavali ja siemen, siis joka tarkoittaa Kristusta, tulee kaikki siunatuiksi. Ja hän sanoi, että Abraham näki sen ja iloitsi. Eli Jeesus ilmoittaa, että Abraham oli samalla profeetta, joka sai 2000 vuotta aikaisemmin nähdä sinne. Hän kesti sen muukalaisuuden, hän kesti sen, kun hänen elämänsä katsoo, se on yhtä telttailua paikasta toiseen. Ja kun Lootin kanssa hän eroaa, niin hän valitsee, Loot saa sen hedelmällisen maan ja hän valitsee kuiva erämaan. Mutta hän pysyy sen Jumalan lupauksen alueella. Hän hairahtuu monta kertaa, hän on epätäydellinen, niin kuin kaikki Jumalan pyhät. Mutta hän uskoo, hänen luottamus Jumalaan vahvistuu. Ja niin sitten lopulta Abraham, kun hän saa aika oudot sanat, kun hän viimein saa sen perillisen ensin mukellettuaan omavoimaisesti, oman käden voimalla, niin kuin mekin tehdään kyllä. Ja hän saa sen jälkeläisiä, kun hän iloitsee siitä, niin Jumala tulee sanoa, että mene ja uhraa poikasi. Ja se on se sama vuori, millä sitten Jumalan poika uhrattiin. Sitä, mitä lopulta Jumala ei vaatinut Abrahamilta, niin hän itse teki sen. Eli tässä on niin kuin täynnä vertauskuvia. Mutta Abraham lähtee siis uskon koulussa kasvaneena pitkään kuivissa erämaissa. 7 kertaa Jumala ilmestyy 75 vuoteen, noin kerran 25 vuoteen voisi laskea keskimäärin. Eli hän luotti siihen sanaan, mitä Jumala oli puhunut. Aika kova kutsumus. Lähde maassa ja kodissasi 75-vuotiaana. Lähde, jätä kaikki, kasvi irti, Kaldean uurista sieltä kahden puolen valtakaupungista, missä oli jopa kirjastoja ja kerrostaloja, yhdyskunta. Ihan erilaista kuin sitten mennä sinne paimentolaisheimojen telttoihin asumaan. Mä oon tästä puhunutkin joskus, mutta mielenkiinnolla haluaisin nähdä tai joskus Jumalan filmiltä nähdä se hetken, kun Abraham tulee kotia ja sanoo, että Saara semmoinen juttu, että meillä on ihan hyvin täällä asiat kyllä ja meillä on kivat työt ja sukulaiset, mutta semmoinen taivaan Jumala, niin kuin itse asiassa Joosuan kirja sanoo, että Abrahamin isät palveli vieraita jumalia ja myös Abraham, mutta Jumala tulee puuttuu peliä ottaa Abrahamin. Semmoinen pikku juttu, että semmoinen vähän eri Jumala kuin on totuttu, mutta se puhuu mulle tuolla torilla ja sanoo, että osta sitten kovat teltat, että nyt lähdetään telttailemaan, että lähdetäänpäs reissuun. Ja mä oon melko varma, että no en tiedä Saarasta, mutta voi olla, että Saara sanoo, että jahas, kutsutaanpas tänne Anoppi käymään ja kutsutaanpas tänne koko tämä meidän suku ja kerropas heille, tälle isolle perheelle, että mitä sä just äsken sanoit, mitä järjettömyyttä. Mutta niin he joutuu siis lähteä, kutsumus jättää kaikki, lähteä telttailemaan ja paikasta A paikkaan B, mutta moikka Merja. Mutta lopulta tämä, että hän näki, niin kuin puhutaan Mooseksesta, että Mooses piti niin kuin Jumalan pilkkaa tai kärsimystä parempana kuin kaikkia rikkauksia, koska hän näki sen tulevan. Ja se olisi meillekin hirveän tärkeää, että nähdä se, minne me ollaan menossa. Että elämä lopulta on niin kuin semmoinen pitkä esimatka tulevaan riemuun. Ja täällä ei ole täydellisiksi, mutta täällä toivottavasti opitaan tukemaan toisiamme niin, että me yhdessä pystytään paremmin pystyssä
ja täällä opittaisiin kuuntelemaan meidän Herraamme ja niin kuin menemään hänen askelissaan, ja se tarkoittaa muuten mennä auttamaan köyhiä, mennä hänen askelissaan tapaamaan niitä NS-syntissä ulkopuolella olevia, kutsumaan heitä, kertomaan heille, että teillä on muuten toivo, sillä teillä, niin kuin mullakin on Kristus. Olemaan avoimia, että niin meilläkin on haavamme ja ongelmamme, mutta meillä on tämä älytön toivo, joka ei petä koskaan alta. Okei, no Abraham siinä vaiheessa ilmeisesti, kun hän on veitseä heilauttamassa ja nyt on sitten poika, siis hän tottelee niin kuin automaationa, koska hän on Jumalan kouluissa, Jumalan opettamana, hän on siinä koulussa oppinut, että Jumala vaikka herättää sitten kuolleet, mutta kannattaa totella Jumalaa. Ja se olisi kyllä hirmu ihana meillekin, että sitä syntyy, mä luet Kärsimyksen kouluissa ja monissa Jumalan kouluissa, Watchman niin opettaa, että Jumala jokaisena päivänä ja kaikissa asioissa Pyhä kasvattaa meitä. Niissä vaikeissakin ihmissuhteissa ja työpaikalla ja muualla Pyhä on toiminnassa ja hän paljon murtaakseen meidän omavoimaisuutta, että me juostaisi Jeesuksen luokse. Mutta Abraham siis näkee Kristuksen päivät, hän näki sen ja riemuitsi. Eli kun hän näkee sen oinaan siellä Moorian vuorella puskasta kiinni, niin ilmeisesti hän siinä vaiheessa, se täyttää hänet. Siis se riemu nähdä Kristuksen päivät. Ja jossain vaiheessa Jeesus sanoo, että monet ovat odottaneet, kuningat ja profeetat, nähdäkseen tämän päivän, mutta ne ei ole saaneet nähdä, mutta te saatte nähdä. Ja nyt me jälkeenpäin saadaan kuulla siitä, mitä muut ovat nähneet, eikä vaan kuulla sitä niin kuin historian mielessä, vaan tämä sana tänäänkin toivottavasti olisi elävä sana, Jeesus Kristus itse sanassaan, joka koskettaa meitä ja sanoo meille, että hei, mä oon elävä ja mä oon sun toivosi tänään sinne sun arkeesi, minkälaista se ikinä onkin. Ei voi olla täysin toivotonta, kun Jeesus on mukana siellä, kun hän pääsee veneeseen mukaan. Ei semmoista myrskyä ei voi olla. Ja lopulta siis Abraham näki ja riemuitsi, eikö meidän olisi syytä nähdä Kristus ja riemuita, koska hän sanoo meille, että mä en koskaan jätä sua, mä en koskaan hylkää sua, mä oon aina sun mukanasi. Ja loputon rakkaus, anteeksiantamus, kyllä, tämän isän kurituskin tulee meidän kohdallemme onneksi. Hän osaa käyttää monenlaisia, mutta hän ei hylkää perheväestään. Ja on sanottu, että me langetaan Jumalan perheväessä, ei perheväestä. Ja kumpa me oltaisiin toisiamme kohtaan totuudellisia kyllä, mutta armossa ja tuettaisiin toisiamme niin, että niitä kiviä ei lentelisi, vaan meillä olisi enemmän niitä sidontatarpeita. Koska Jumalan rakkaus on se voima, joka vetää meitä Kristuksen luokse. Jos se olisi toisin, niin vanha testamentti olisi itsessään jo riittänyt, mutta se ei riittänyt. Ja sitten lopulta, et ole edes 50, et ole edes niin arvokas siihen ikään päässyt. Ja olet mukaan nähnyt Abrahamisenkin hullu, on vähän tämä ilmaisu tässä tai ajatus. Ja sitten totisesti jo ennen kuin Abraham syntyi, minä olen Jahve. Eli Jumala ilmoittaa itsensä. Tällaisen Jeesuksen kanssa oltiin tänään tekemisissä, ja mä pyydän, että luettaa luku itse vielä ja keskustele ja lue se niin kuin et olisi koskaan ennen lukenut. Mene sinne ensimmäisen kertomuksen, kun heitään yksi nainen Jeesuksen eteen niin kuin välittämättä sitä naisesta, vaan mitä nyt valtataistelu, mitä Jeesus sanoo. Hän sanoo, että minä tunnen tämän lain, että turha tulla mun kanssa sitä neuvottelemaan keskustelemaan. Ja sanoo, että minä en tuomitse sinua. Ja ne samat sanat on sinulle tänään. Sinulle on lupa omistaa, joka tulet Jeesuksen luo selittelemättä. Hänen luokse kannattaa tulla selittelemättä, koska hän tuntee jo meidän selityksemme. Ainakin mä oon huomannut sen. Ei kannata puolustella, koska hän näkee jo suoraan. Ja hän itse asiassa on meidän puolustajamme. Hän kaipaa, että me ollaan totta, ja se on vaikeaa hänelle, itsellemme ja toisillemmekin. Mutta pikkuhiljaa nimenomaan rakkaudessa. Kuulen Kristuksen rakkaudesta, niin me uskalletaan avata niitä meidän kammioitamme. Ja me kuullaan sinne, me ollaan varmoja, että arvot on huono, syntinen, kadotettu, ja me kuullaankin sitä, että en minäkään sinua tuomitse. Ja me tästä eteenpäin, me niin kuin, älä enää riko itseäsi. Ja siinä me jää jännitteeseen, tässä on tämä, ja me huomataan, että mä tarvitsen vapahtaja sua tähänkin. Ikään kuin, että tässä voitaisiin jäädä, elää enää tee synten. Jeesus, auta minua, niin kuin Augustinus sanoi, että käske mitä tahdot, mutta anna mitä käsket. Ja se on meidän toivomme, että Kristus Jeesus ei ole ainoastaan meidän lähtöstarttimme eikä meidän pelastuksemme, vaan meitä käsketään juurtumaan häneen, kasvamaan häneen, kiinnittymään, juurtumaan kaikin tavoin, jotta hän on meidän elämämme ja toivomme tänään. Niissä mahdottomuuksissa, missä tänään ehkä elät,
minun kanssa, niin sulla on Kristus, kaikkivoipa Jumala, joka on vähän niin kuin kaikkea kaikessa, joka on sellainen monitoimityökalu, mikä toimii kaikkeen. Sillä on ruuvaria ja taltta ja poraa, mitä milloinkin tarvitaan. Ja hän sanoi, että minä en sinua jätä. Ja hän sanoi edelleen, että jos te pysytte uskollisina minun sanalleni, eli jos te jäätte, jääkää. Ja kaikki maailman voimat haluaa tässä maailmassa, perkele juonineen, monesti me toiset ihmiset valitettavasti, ja meidän oma sisimpämme ajaa meitä joko ylpeyteen ja sinne itseriittoisuuteen kristittyynäkin, tai sitten häpeään, syyllisyyteen ja piiloon. Mutta tämä Jeesus sanoi, että jääkää, että minä oon teille, minä annan teille. Hei, tähän jäähän tänään, ja sitten mennään hyvin mielenkiintoiseen Johannes 9 lukuun seuraavan kerran. Näissä aika paljon on yksittäisten ihmisten kohtaamissa kysymys. Siis Jeesus, totuutta ja armoa täynnä, on ihmeellinen ja mielenkiintoisen arvoinen henkilö. Kannattaa lukea tämä luku ja ollaan armollisia toisillemme kaikissa puutteinemme huolimatta. Ja tuetaan toisiamme tällä matkalla totuudessa ja armossa, että päästään kaikki perille. Kiva kun olitte mukana ja olkaa siunattuja. Moikka!